Päivässä mitään ei tapahdu ennen kuin saa kupin kahvia. Morjesta ja tervetuloa taas seuraavan videon pariin. Tänään mä käyn läpi kaiken mitä mä syön päivän aikana ja puran vähän sitä omaa filosofiaa kanssa sen ruokavalion suhteen. Ja tänään on lauantai-päivä, eli treenit on pikkasen eri aikaa kuin normaalisti. Yleensä treenaa iltaisin, mutta viikonloppuisin tulee treenattua aamuisin. Mutta joka tapauksessa päivä lähtee aina käyntiin pelkällä kahvilla. Joskus viikonloppuisin saattaa olla, että tulee pieni aamupalakin vedetty, koska lounas saattaa venähtää, mutta tyypillisesti pelkkä kahvi. Ja sitten siihen kylkeen napattiin vähän kalaöljyä. Siitä tulee vedetty aina, jos se ei ole tullut syötyä niin paljon rasvasta kalaa. Yleensä pyrin syömään niin kuin kerran tai kaksi ja rasvasta kalaa viikossa, mutta jos ei tule, niin sitten vähän omenko kolmosia pullosta. Sitten siihen kylkeen napattiin kreatiinit ja beta-alaniinit. Ihan hirveästi mä lisäravinteet popsin, mutta kreatiinissa se tutkimus näyttää sen verran vahvaa, että sitä olisi tyhmä jättää pois. Sitten kans beta-alaniini, silläkin näyttäisi olevan ihan hyvin positiivisia vaikutuksia, ja varsinkin tälleen niin crossfit-tyyppisessä treenissä, missä pusketaan paljon happoa, niin jos siitä on pienikin apu, niin otetaan vastaan. Ja se onkin ehkä se yleisin virhe, mitä uusilla treenailla näkee. Aletaan heti miettiä, että no okei, että mitkä on ne lisäravinteet, mitä pitää sitten vetää ennen kuin se ruokavalio on kondiksessa, ennen kuin se treenaaminen on kondiksessa, ja kun ei niin lisäravinteilla ole mitään väliä ennen kuin ne perusasiat on kunnossa. Loput kahvista kyytiä, sitten lähdetään treenaamaan. Jotkut varmaan miettii, että mitä, miksei aamupalaa, eikö se on päivän tärkein safka? No se on semmoinen myytti kans, mikä ei tosiaan pidä paikkaansa, vaan se mikä ainoastaan merkitsee, kuinka paljon sitä syö ja mitä syö sit koko päivän aikana. Itelle se on vaan ihan oma preferenssi. Aamulla ei ole semmoinen fiilis, että tarttis ensimmäisen energiaa, koska yleensä tulee syötyä illasta aika paljon. Ja sit vaan pääsee nopeammin arkipäivin, varsinkin pääsee hommiin ja tuntuu, että on pikkasen terävämpi kans, kun ei vedä hirveästi mättöä sit talle siihen heti ensimmäisenä aamusta. Treenillä tänään vähän voimailua sekä pari pidempää aerobista settiä vielä loppuun. Mutta alkoi vähän jerkkejä kakkosiin paussilla. Laitetaan vähän tuntumaan ja tasapainoa siihen positioon alhaalla. 5x2 ja painot siellä noin 75% maksimista. Sitten päästikin takakyykkyyn ja piti ottaa semiraskaita kolmosia, mutta siellä taas se lonkka alkoi heti vihuttelemaan, kun päästiin pikkasen korkeampiin painoihin ja piti jättääkin tää kesken ja keskittyä sitten vähän enemmän siihen aerobiseen puoleen tänään ja vetää pari pidempää settiä siihen loppuun. Sitten päivä kolmas voima oli vielä vähän yläkropan työntävää voimaa, eli pystypunnerruksia laskevilla toistoilla ja nousevilla painoilla. Eka otettiin ihan vaan fillaria ja hupsuja, 2 minuuttia fillarilla, jonka jälkeen sitten kippaavia handstand push-upeja ja vähän haetaan sitä tekniikkaa siihen, mutta ihan kevyesti mentiin koko ajan semmoinen 140-160 sykkeellä. Sitten päälle otettiin loppuun 20 minaa, ihan puhdasta duunia, vähän juoksuu, sen jälkeen fillaria, vuorotelle 5 rundia. Ja sama juttu, matalan pidetään sykkeet siinä 150 paikkeilla maksi. No niin, treeni paketissa ja sitten lähdetäänkin vihdoinkin safkailemaan ja tämmöisin päivin olisi ehkä hyvä ottaa snadi aamupala, koska kello on jo yli 2 ja tässä ei ole tullut safkailtu mitään ja pari tuntia paineltu treeniin, niin pikkasen alkaa olla energiat vähissä. Onneksi oli safkat valmiina, mitä duunasi eilen illasta. Mä en normaalisti ole mikään semmonen hirveä meal preppailija, vaan tulee aina tehtyä silloin kun on nälkä ja se tulee yleensä vedettyä sit saman tien. Ja sit päästäänkin ensimmäisen ateria kaloreihin ja makroihin. Normaalistihan näitä ei tule hirveästi laskeskeltua, mutta ihan vaan videon vuoksi. Ja sit se on ihan mielenkiintoista nähdä, kun tulee syötyä enemmän intuitiolla, niin mitä siellä sit oikeastaan tulee syötyä. Niin ensimmäinen ateria 1251 kaloria, siitä 68 grammaa proteiinia, 161 grammaa hiilaria ja 33 grammaa rasvaa. Eli ihan hyvä makrobalanssi, vähän semmoinen hiilaripainotteinen niin kuin pitääkin, kun on ollut kova treeni aamusta ja pitää tankata taas varastot täyteen. Mulla ei ole montaa sääntöä ruokavalion suhteen, mutta muutama pääperiaate on, mistä mä haluan pitää kiinni. Ja ensimmäisenä on se, että syö suurimman osan safkasta korkealaatuisista lähteistä. Tämä tarkoittaa sitä, että saadaan
tarpeeksi proteiinia ja makrot on kunnossa, mutta myös sitä, että ne mikrot on kunnossa. Eli että sieltä löytyy värejä myös lautaselta, että saa vitamiineja, hivenaineita ja myös kuitua, mikä sitten auttaa pitämään kauemmin kylläsenä ja kaikki toimii paremmin, on enemmän energiaa. Sen takia suurin osa korkealaatuisista lähteistä, niin sitten sinne voi ottaa vähän jotain heikompaakin sekaan ja saa vähän cheattailla myös välissä. Sitten duunataankin nopeat jälkkärit, eli protskujäädet. Tarvitaan vaan kauramaitoa, proteiinia. Sitten aina hyvä pitää jäisiä banaaneja pakastimessa, niistä saa ihan loistavaa jätskiä ja sitten vähän mustikoit sekaan. Kaikki vaan sekaisin blenderissä, homma siinä. Ja vähän blenderista riippuen jotakuinkin tämmönen lopputulos. Yksi kuuppi protea, semmonen puolitoista banaania ja desin verran mustikoit. Mä en oo ite mikään protskujauhojen superkuluttaja, mutta tämmöisissä jälkkäreissä toimii oikein hyvin. Ne antaa vähän makuu, niissä saa lisää protskua, niin win-win. Ja tää pikku jälkkäri oli noin 300 kaloria, hiilareita siitä tuli melkein 40 grammaa, proteiinia 25 grammaa ja pari grammaa rasvaa. Ja sillä tulee päivän totaali tällä hetkellä noin 1500 vähän reilu. Sitten tuunataan päivän seuraava safka ja se on jonkunnäköinen kaurapasta salaatti. Mä en oikein itsekään vielä tiedä. Katsotaan mitä kaapista löytyy ja duunataan sen mukaan. Sinne lautaselle löytyy salaattia, mitä kaapista löytyy, pastat, kanat. Ja sitten maustetaan vaan öljyllä ja balsamikolla ja kruunataan vielä paadetulla cashew-pähkinöillä. Ja sitten päästäänkin siihen toiseen sääntöön tai periaatteeseen, mitä mulla on ruokavalion suhteen. Eli jokaisella aterialla pitäisi olla tarpeeksi proteiiniä. Koska jos urheilee paljon, niin päivässä pitäisi saada semmoinen 2-2,2 grammaa per painokilo proteiiniin, mikä tarkoittaa meikäläisen kokoisella semmoinen 150-170 grammaa proteiiniä päivässä. Niin jos ei sitä jokaisella aterialla ole, niin se on aika vaikea saada täyteen. Ja sitten kakkossafka statsit, eli noin 1000 kaloria, proteiinia noin 70 grammaa, vähän reilu 100 grammaa hiilaria ja 35 grammaa rasvaa. Ja sillä saadaan päivän totali tällä hetkellä just alta 2600 kaloria. Ja niin kuin sanottu, kun syö suurimmaksi osaksi hyvin, niin sit siellä voi olla vähän jotain ei niin terveellistä myös seassa. Eli cookie dough jätskit, siitä painellaan. Ja sitten päästäänkin siihen kolmanteen sääntöön tai periaatteeseen. Eli siitä safkasta pitäisi nauttia. Sitten kun se on semmoista, mistä itse tykkää, niin sitä on helppo ylläpitää pitkää aikaa ja pysyy aina hyvässä kondiksessa. Ja nyt kun me lasketaan mukaan noi jätskit ja sitten vielä iltapala puuro sörselit rahkalla, niin me päästään siihen päivän totaaleihin, mikä on 3475 kaloria, josta 418 grammaa hiilaria, 197 grammaa proteiinia, 99 grammaa rasvaa. Eli about puolet kaloreista tuli hiilareista, mikä on hyvä, koska niitä kuluu paljon treenaamisessa. Proteiinitavoite tuli täyteen, meni vähän ylikin, mutta se ei haittaa, se on vaan plussaa. Mutta semmonen oli mun koko päivän safka tänään. Käytä sitä peukkuu ylös, jos dikkasit, tai alas, jos joku ei harmittaa. Mutta joka tapauksessa kiitos, kun tulit kattoon ja mennään taas seuraavassa.